Sosiaalityön arjessa kohdataan syrjäytymisen, köyhyyden ja riippuvuuksien kaltaisia sosiaalisia ongelmia. Sosiaalityössä ajatellaan, että näihin ilmiöihin vastataan paitsi tukemalla yksilöitä, myös hoitamalla yhteisöjä ja yhteiskuntaa. Rakenteellinen ja yhteisöllinen sosiaalityö ovat keinoja edistää hyvinvointia, turvallisuutta ja tasa-arvoa yhdessä asiakkaiden ja yhteisöjen kanssa ihmisten tarpeista lähtien. Rakenteellisella sosiaalityöllä nostetaan sosiaalialan asiantuntemus ja ihmisten kokemustieto osaksi palvelujärjestelmän ja yhteiskunnan kehittämistä. Tätä tietoa käytetään myönteisen muutoksen aikaansaamiseen. Epäkohtien korjaamisen rinnalla on tärkeää nostaa esiin toimivia käytäntöjä. Suomalaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa on paljon hyvää, josta kannattaa tietoisesti pitää kiinni.